Tätä pystyy. Jätsi tää oikein. Joo, se on. Jos on edes varma. Mä en oo tuho eteen. Äkkiä pois. Missä sitä pelipöytä? Matil. Ei oo vielä asen. Ei oo vielä aikas. Kävi tuota pelaa. Kävi. Ei oo nyt pelaa, hei. Mitä nyt tulit? Sano pitää nukkua. Aika ihan hyvä, muuhan tulee. Huono ratkaisu. Onko me pelaajia? Ei vielä. Ei vielä tarvitse. Ei oo kyllä. Ei oo vielä. No se nyt ei kata, mutta ei vielä edes tarvitse. Katsotaan vaikka tunnin parin päästä. Häh? Parin tunnin päästä. Laitetaan pikku parin päästä. Pikku napi tähän sitten heti. Tällaisen mä opin tuossa häräintäni ajalla. Mitä? Paine! Hyvää Runebergin päivää kaikille. Yllättävän rauhallista täällä bussissa, kun toi Heinonlaite puuttuu. Se huuto loppuu. Se oli vähemmän sitä huutoa. Se tiedät, että on yläkkäistä tapahtunut, kun se huutaa siellä koko ajan. Pelottavaa rauhaa. Pelottavaa rauhaa. Sen tiedät, että tuossa ylhäällä elossa. Mitä siellä tapahtuu, kun ne ajoittaiset niin kidosana huuto, ketjut. Se niin kuin antaa merkeä, että kaikki on hyvin tuolla ylhäällä. Ne puuttuu, kun Lauri ei matka. Iso voitto. Iso voitto. Yeah. Iso voitto. I will go. Cry myself to sleep. Paljon tuli potteja. Mä oon käyttänyt valikkapäätä eli kalkulaa. Shit. Hei, millä? Joo, tänään on ruokana. Riisi ja kana. Ei mitään se ihmeempää. Ja ihan ok, salaattipöytäkin oli. Täällä me haukutaan toisiamme ja pelin jälkeen sitten haukutaan joukkueen. Sitten me pidetään elokuva iltaa täällä aina. Eikä katsotaan peliä, että me katsotaan joku hyvä elokuva siihen päälle. Sammu on meidän elokuva sieltä yli pyörikin. Täällä meillä on hauskaa. Joskus pelin jälkeen kyllä haukutaan valmentajia. Yleensä. Oikeastaan mä apuvalmentajia haukutaan. Palaut on rehellistä. Siinä te riittää. Tää on kehittämistä. Välillä se on muuma fakta. Toi on aivan valettia. Kuten miten me puhuttiin näistä erikoistilanteista pari päivää sitten. Meidän keksii mun ylivoimaa. Eikä aina pysähtyä varmaan. Valmistaudu, herätä kroppa, on hyvin aikaa.
Viikon ainoa peli. Ei ole mitään muuta. Ei tule huomista. Ei ole mitään, että pikkuhiljaa ajetaan konetta käyntiin. Se on käynnissä ja se on lämmin, kun kiekko tippuu jää. Only 60 minutes of the week. There's no warm-up games. No, okay, we play ourselves ready. No, we are ready when the puck starts. Immediately, we are f***ing ready to play this game. Go! Hey! Important 3 points.
I'm not satisfied for the game. I hope you aren't either. Especially power play. We got a lot to do next week. You better start listening what Mixer said to you. If he tells you what is not working, I think he knows. So, now you gotta just be more humble and start to work with it. Start to create new kind of system. Everybody is taking out our systems right now, like in this league. So we gotta work. PK, we gotta get better. And still... Okay, 5-on-5 goals to down. That's okay. But still, we could be much better today. Olis voitu olla parempi. Olis voitu tappaa tuo peli paljon nopeammin. Okei, okay, ihan hyvä voitto. Tärkeä voitto. Good job. Good battle last 10 minutes. Awesome battle. Really good, really smart. But we can't be satisfied. Wednesday is coming quite fast. So let's get home as quick as possible. Eat here. We can take a small stop to the cell if you want to buy some drink or something like soda or fish. And then we have a rest tomorrow and we get back on Monday afternoon. So you gotta be rested on it. Okay, thank you. Hey! Who has the helmet? Täällä. Hyvä Kalli. No, ei ollut mikään paras peli, mutta tärkeät 3 pistettä. Tänään on pakko antaa kapitille. Oh, thanks boys. Good win. Not the best way, but most important is 3 points. Let's keep on going Monday. Thank you. Mä luotin Vilho. Mä haluan olla maskissa. Just tää. On camera. Matthew, show the camera. Mä haluan olla maskissa. Kultapossukerho vähän blokkaakin. Mistä pyörisä siellä nyt? Mistä tuon haukkuun kanssa? Ois voinut osua. Ihan olis jo ihan varmasti. No mutta Vilho hoitaa, kun se näkee. Kato kuka laukoo. En mä tiedä, kun sillä laukaa. Kaveri kultakypärä. Ahopelta. Ei oo vaarallinen. Äijä heittää Flamengon tohon. Flamengon, mulla on jalat on jäässä. Ahopelta on varjoja. Kultapossukerho. Hyvä, se on hyvä. Laskettu. Laskettu. Mutta sanoi. Ai! Mä en nähdä. Pärin kuin maagista enää vai? Aiko sä otat niitä puhumista? Nice. Congrats. Congrats. Yeah. Oh.